Tervetuloa Itä nyt -ohjelman toistaiseksi viimeiseen lähetykseen. Meillä on tänään studiossa maailma- ja kotimaatoimituksen päällikkö Mirja Kivimäki ja MTV Uutisten Ukrainan sotakirjeenvaihtaja Niko Nurminen. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos, kiitos. Ukrainan sotaa ja Venäjän tilannetta käsittelevä Itä nyt -ohjelma alkoi viime vuoden marraskuussa. Ensimmäisessä jaksossa oli vieraana Azovstalin tehtaan vangin puoliso. Antoninan aviomies oli pitkään venäläisten vankina ja pääsi vapaaksi vankien vaihdon yhteydessä marraskuun alussa. Musta Davutsa 2. augusta не звонил. И мы не знали, где он и в каком он состоянии. Как бы мы наслышали, и не то, что наслышали, есть много примеров, как Россия относится к нашим военнопленным, это ужасное обращение, и поэтому волнению не было предела. Я звонила во все службы, на горячие линии, везде, везде подавала заявки, везде оставляла свои контакты. Ну, мне был один всегда ответ, что Украина подтверждает плен, а сторона-агрессор не подтверждает плен. И поэтому мысли как бы закрадывались, ну, нехорошие. Но все-таки мы верили, надеялись. Ну, что, боялись, что он будет что с нами? С ним что-то случилось. Да, да, потому что, как бы я же говорю, обращение с нашими ребятами, украинскими защитниками, в российских лагерях очень ужасное. И кормление, и все остальное, и издевательство, и избиение. Это все присутствовало. А что ваш муж рассказывал насчет времени да, в плену? Да, рассказывал. Ну, я спросила, били вас, он говорит, да. Я говорю, за что? Он говорит, вот ты глупая, говорит, за что, говорит. Если бы было бы за что, говорит, то убили бы. То есть ни за что, вот просто так. Mirja ja Niko, minkälaisia ajatuksia tämä pätkä herätti? Oliko tämä Azovstalin taistelu teistä merkittävä? No ehdottomasti, ehdottomasti oli. Sehän oli yksi näistä isoista tapahtumista koko vuonna, että sehän nousi tavallaan koko tämän Ukrainan sodan symboliksi nopeasti tämä Azovstalin puolustaminen. Ja mikä oikeastaan tästä kyseisestä haastattelusta tulee erityisesti mieleen on juuri se, että miten tärkeää on se, että me saadaan näitä haastatteluja tänne fyysisesti Suomeen meidän omaan studioon. Ikään kuin tietyssä mielessä se asia tulee aivan eri tavalla iholle kuin esimerkiksi tätäkin haastateltavaa haastateltiin hänen omalla äidinkielellään tässä meidän studiossa. Ja sama tietysti silloin myös, kun Niko on tuolla kentällä käynyt, niin se, että meillä on ikään kuin suomalaiset silmät ja korvat, jotka sitten kuulevat ja näkevät näitä tapahtumia, niin kyllä se on todella merkittävää. Joo. Se on ihan niin kuin täällä ulkomaillakin tiedetään, niin myös Ukrainan sisällä se on noussut tämä Azovstal tietysti aika ikoniseksi. Et ensimmäinen oli se Käärmesaaren tapaus, josta tehtiin postimerkki ja noussut lentävinä lauseineen semmoiseksi ikoniksi, mutta toinen on tämä Azovstal, että ehdoton merkkitapahtuma sillä. Pieni taistelijajoukko pisti hanttiin täysin ylivoimaista, miesylivoimaista ja aseylivoimaista hyökkääjää vastaan. 2 kuukautta siellä meni, että oli kyllä aika hurja taistelua ja hurja loppukin tietysti. Tämä myöskin yksi tavallaan mielenkiintoinen aspekti tässä Azovstalin taistelussa oli niin kuin sekin, että se kertoi jotain tästä ikään kuin mediamaisemasta suhteessa näihin Ukrainan sodan tapahtumiin. Että sehän nousi ihan eri tavalla esiin sen jälkeen, kun Kalusorkestra vetosi Euroviisujen yhteydessä, että tähän pitää saada maailman huomio. Ja sen huomio tosiaan nousikin siitä ihan valtavasti, että voisi sanoa, että olihan se siihenkin saakka ollut kaikilla tiedossa, mutta siinä kohtaa se suuren yleisön tavallaan se ikään kuin suurennus lasi kääntyi nimenomaan tuonne Azovstaliin ja koko maailma sitten seurasi tätä thrilleriä. Joo, se sai siitä kyllä selkeästi paljon nostetta ja sen jälkeen siinä sitten on alkanut tapahtua paljon myös sitten näillä ulkomaisilla apuvirroilla kaikilla saroilla, että Azovstal oli kyllä iso asia. On yhä. Joo, näinpä. Ja tosiaan niin voidaan vielä mainita, että Antoninan mies tosiaan sitten ihan selvisi hengissä. Kuten onneksi moni muukin, tietysti sitten osa myös kuoli siellä, mutta hän selvisi ja pääsi sitten vankien vaihdossa lopulta sitten Ukrainaan ja sieltä sitten oli ainakin jossain vaiheessa tarkoitus tulla Suomeen
että tämä Antonina puhui siitä. En tiedä, mikä nyt tällä hetkellä on tilanne. Joo, mutta jatketaan Ukrainan sodan loukkaantuneilla. Eli Ukrainan sodassa on tosiaan loukkaantunut 10 000 ukrainalaisia. Ja yksi näistä on 29-vuotias Vitali Misin, joka menetti taisteluissa käden ja jalan. Це вибух, я так розумію, це була бомба, мене контузило, викинуло з ліжка. Тобто ми зрозуміли, що я перевірив себе, так, свої відчуття, що ніде не зломаний, нічого не поранений. І давай вигукуватися зі своїми побратимами, хто де, як живий, тому що ти розумієш, що ти під завалами. І раз доступ до повітря є, то ну, дістануть. Тобто нічого страшного, без паніки, все нормально. Але коли вже зрозумів, що будівля не розпочинає горіти, то тут вже трохи паніка вже з'являється. Да. І тоді там такі собі думки лізуть в голову. Це було важко для очікування. Тобто ти розумієш, що ти нічим не можеш собі допомогти. Тільки просто очікувати допомоги, знайти таке місце, де ти можеш дихати, відгорнути максимальну кількість речей, які можуть горіти, і чекати все. Тобто, тому що все подальшому було подальший прохід до виходу. Я розумію, де вихід. Але він був завалений, і проходу не було для мене. Niko, olet käynyt paljon Ukrainassa, niin minkälaisia vaikutuksia tällä nuorten ukrainalaismiesten loukkaantumisella mielestäsi on koko Ukrainan yhteiskuntaan? Massiivisia. Siellähän 18-60 ikävuoteen asti tällä välillä olevat miehet ei saa maasta poistua ja pitää olla valmiina aseisiin. Ja, monella siihen valmius on. Reserviäkin vielä on, kaikkia ei ole kutsuttu. Kyllä se pelko vammautumisesta leijuu noiden mun tapaamien ihmisten yllä koko ajan. Siellä on olemassa jo ennen tätä Venäjän hyökkäyssotaa, niin tuon 2014 alkaneen konfliktin jäljiltä siellä oli jo semmoisia laskelmia, että se on lähempänä 3 000 000 jo ennen tätä sotaa, tätä hyökkäystä, se ihmisten tavalla tai toisella vammautuneiden ihmisten määrä. Siinä luvussa taitaa olla mukana myös traumatisoituneet ihmiset, mutta tälläkin aiemmalla vuosia kestäneellä matalamman intensiteetin sodalla oli jo merkittäviä vaikutuksia, mutta siellä on saatu niinku ihan tätä fyysisesti vammautuneiden ja niinku edellisessä jutussa haastateltu rajojaan menettänyt mies, niin siellä jo vuonna 2016 mä tapasin siellä kabinettiministeri, jonka vastuulla oli veteraani ja sota vammautuneiden asiat. Et siellä on kyllä pyritty ottamaan tätä asiaa huomioon ja valitettavan osuvasti, ennakoivastikin. Et siellä tämä hoitosektori toimii perushoidon osalta, mutta on paljon akuuttia pulaa, koska näitä vakavia tapauksia tulee tietysti koko ajan lisää, ja hienoa, että sieltä jokunen pääsee sitten asiantuntevaan hoitoon Suomeenkin. Niin, aika hurjia lukuja sinänsä, että mietin, että miltä tämä Ukrainan tulevaisuus ylipäätään näyttää sitten, kun tämä sota aikana loppuu, että niin kuin noin moni mies on vammautunut tai kuollut. Niin, no siitä tietysti saadaan muista sodista semmoista ikään kuin ennakkoesimerkkiä, että minkälaiseen tilanteeseen maa sen jälkeen ajautuu, vaikka se sota loppuisi tällä minuutilla, mitä se ei ole suinkaan loppumassa, niin näiden kuolleiden ohella Ukrainassa on valtava määrä näitä haavoittuneita, ja jos miettii vaikka ihan niin päin, että kuinka paljon siellä on sitten perheitä, joista vähintään toinen vanhempi pystyy aika rajallisesti elättämään perhettä syystä tai toisesta,
niin pelkästään se aiheuttaa ihan valtavan haasteen. Ja myös se, että tietenkin nämä fyysiset vammat ovat niin kuin kokonaan oma lukunsa, mutta sitten on vielä nämä traumat, mistä tuossa Niko äsken mainitsikin, ihan vakavasti traumatisoituneita ihmisiä Ukrainassa on varmasti paljon, ja tästähän on Suomen sotienkin jälkeen aikanaan vasta ikään kuin vuosia, vuosikymmeniä myöhemmin sitten opittu puhumaan, kuinka mielisairaalat ovat täyttyneet näistä ahdistuneista ihmisistä. Näinpä. Joo, sotavammautuneiden sukupolvia tästä seuraa, olipa se sitten suoraa fyysistä vaurioita tai sitten merkittävää psyykkistä tuhoa, mitä siellä tulee. Ja erityisen huolenaiheenahan ovat lapset, jotka elää jatkuvassa pelossa oikeastaan ymmärtämättä, mitä tapahtuu. Kyllä, juuri näin. No tää, mun itse nyt ohjelmahan tosiaan näki päivänvalon ensimmäisen kerran viime vuoden marraskuun alussa. Niin miten summaisitte, että mikä kaikki on muuttunut tässä noin kahdeksan kuukauden aikana tässä Ukrainan sodan kulussa? Hyvin moni asia. Tietysti vielä 8 kuukautta sitten, kun aloitit tämän ohjelman, niin silloin oli jo nähtävissä ja oli nousemassa se muuksikin kuin vain toiveajatteluksi, että tässä oikeasti pystytään ehkä Venäjä lyömään. Mutta se ajattelu nyt, kun se on realisoitunut näiden merkittävien asetoimitusten kautta ja sillä lailla, niin se on noussut ihan selkeäksi faktaksi, että hei, tässähän on voiton toivoa. Ja nyt kun tämä vähitellen edennyt keväthyökkäys, joka kesähyökkäykseksi on vastahyökkäykseksi Ukrainan toimesta kääntynyt, niin kyllähän tässä voi sanoa hyvin monen asian muuttuneen. Joo, ehkä niin kuin, totta kai näitä on ollut tämmöisiä niin kuin isoja uutistapahtumia liittyen tuohon sotaan. On ollut vaikkapa Kahovkan pato on tapahtunut sen jälkeen. Sitä pitkään ennusteltiin, että voisiko näin tapahtua, ja sitten se padon murtuminen todella tapahtui. Sitten on tietenkin mielestäni kuitenkin suoraan tähän Ukrainan sotaan liittyvä tapahtuma on Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyysprosessit, jotka siihen kytkeytyvät. Mutta ehkä kaikkein eniten, kun näitä klippejä tässä katsoo, niin kyllä mieleen nousee ehkä se Ukrainan yleinen taistelutahto ja sen suhde sitten näihin asetoimituksiin, että vaikka tätä eivät länsipoliitikot mielellään ääneen sanokaan, niin kyllä siitä usein tulee sellainen vaikutelma, että koko ajan vähän katsotaan, että kuinka hyvä se ukrainalaisten taistelusspiritti on, kuinka hyvin he pärjäävät, ja sitten jos he pärjäävät, he saavat lisää aseita. Että tämä on niin kuin, se on karusti sanottu ja se näyttää karulta, mutta tällaista vaikutelmaa on vaikea välttää, jos seuraa vaikkapa nyt keskustelua näiden Leopard-tankkien lähettämisestä Ukrainaan tai hävittäjien lähettämisestä Ukrainaan. Se tuntuu olevan selvässä suhteessa siihen, kuinka hyvä se taistelumenestys on. Joo, se on ollut hurjaa tämä Ukrainan puolen yhtenäisyys tässä omassa viestissään siten, että se on ollut varsin rikkumaton. Ja sitten tämä aseapupyyntöjen niin kuin systemaattisuus siinä on koko ajan nylkytetty väkisin eteenpäin, että aluksi oli pitkän kantaman tykistöä, että pääsee iskemään Venäjän huoltolinjoihin esimerkiksi. Ne tuli sitten, siellä otettiin heti seuraavaksi agendalle nämä panssarit, leopardit ja muut, joita aluksi tuntui mahdottomalta, että niitä ei tule. Ja sitten ne tuli systemaattisesti eteenpäin. Täysin mahdottomalta tuntunut ajatus nämä hävittäjät. Ja sitä pidettiin agendalla koko ajan ja vietiin eteenpäin ja nyt nekin on tulossa. Että moni asia muuttunut ja tämä taistelutahto, joka näyttäytyy myös niin kuin yhtenäisenä viestinä ulospäin. No voidaanko nyt sitten sanoa, että rauha on lähempänä kuin 8 kuukautta sitten ja toisaalta mitä tämä rauha ylipäätään nyt edes tarkoittaa tässä tilanteessa? Vaikea tai mahdoton kysymys. Itse en kyllä näe rauhaa minkäännäköisessä lähitulevaisuudessa. Ainakaan niin kauan kuin Putin on vallassa, niin on vaikea kuvitella, että hänellä olisi mitään motiivia perääntyä. Venäjä on lähtenyt tähän sotaan vähän tämmöisellä all in kaikki peliin tavalla. Ja monethan ovat arvioineet, että ainoa tapa, millä se sota voi loppua, on Venäjän häviö. Niinpä niin. Kyllähän se tässä on. Ja kun tuo Venäjän nykypresidentti on linjannut ja maalannut itsensä sellaiseen tilanteeseen, missä on tällä toiminnallaan, niin vaikea siinä on nähdä
nähdä. Ei voi sanoa muuta kuin, että sodan loppu on lähempänä, koska koko ajan aika etenee, pakkohan se joskus on loppua. Mutta sen näillä näkymin tulee kyllä selkeästi sisältämään sen, että Putin on poissa ja sen jälkeen pakko päästä neuvottelupöytiin. Mielenkiintoista nähdä, mitä tuossa parin viikon päästä tuolla NATO-kokouksessa tapahtuu, alkaako siellä tämän Venäjän kapinointi-ilmiön seurauksena esimerkiksi niin kun tulla jotain linjanmuutoksia siihen, että alettaisikin painostaa Ukrainaa ja Venäjää jotenkin eri lailla neuvotteluihin, mutta jännä nähdä siitäkin kokouksesta, mitä tapahtuu ja mihin NATO-maat on valmiita. Niin, no 1000 taalan kysymys, milloin sota loppuu? Nyt semmoinen, niin kuin kukaan ei tietenkään voi tietää, mutta teidän tämmöinen valistunut arvaus, jos on pakko sanoa jotain. No sanotaan nyt näin, että mitään aikarajaa tälle ei uskalla tietenkään sanoa, mutta kyllä minä sanoisin, että se melkein on sidottu siihen Putinin valtakauteen. Että jonkinnäköistä mahdollisesti lopun alkua tässä on tässä Wagner-kapinan yhteydessä siitä nähty, se on mahdollista. Mutta kukaan ei voi tietää, kauanko se kestää, ja mielestäni tämä pitää kuitenkin ikään kuin sitoa tämmöiseen vähän sille laajempaan kontekstiin, että kun puhutaan vaikkapa Neuvostoliiton hajoamisesta, aikoinaan puhuttiin, että Neuvostoliitto hajosi verettömästi, niin näinhän se ei ole. Me todistamme Neuvostoliiton hajoamista tässä vieläkin, ja tämä on niitä Neuvostoliiton hajoamistaisteluita, vaikka se aikajana on näin pitkä. Eli siinä kohtaa, kun Putinin valta jollain kohtaa murenee lopullisesti, niin siinä kohtaa se mahdollisuus sodan loppumisella alkaa olla olemassa. Niinpä. Mä sanon vaan, että mahdollisimman pian, toivottavasti. 9 vuottahan tässä tavalla tai toisella tätä sotaa on nyt käyty. Se 2014 Donbas alun jälkeen. Että pitää uskoa, yrittää uskoa tässä siihen, kun sanoo, että mahdollisimman nopeasti ja luottaa siihen, että tämä tilanne ei jähmety jonkinlaiseksi jatkuvaksi matalammalla intensiteetillä jatkuvaksi tilaksi, vaan se rauha saataisiin oikeasti aikaiseksi. Näinpä. No, Ukrainan sodan alkaminen on tietysti johtanut myös siihen, että ihmisiä on joutunut pakenemaan Ukrainasta. Migrin mukaan sodan alkamisen jälkeen Suomesta on hakenut tilapäistä suojelua lähes 56 000 ukrainalaista. Niko, millainen luku tämä mielestäsi on? Kyllähän se kuulostaa, kun kymmenistä tuhansista puhutaan, 56 000 sanoit, että Migrin luvut, niin isoltahan ne kuulostaa, mutta niitä pakolaisia on jo virallistenkin tilastojen mukaan pelkästään Euroopan alueella tilastoituna likemmäs 6 miljoonaa. Että Suomen määrähän on niin kuin alle prosentti siitä. Ja sitten nämä ovat vain virallisia tilastoja. Siellä on merkittävä määrä myös ihmisiä, jotka eivät ole tulleet rekisteröidyksi mihinkään. Että hienoa, että Suomeenkin heitä on saatu avuntarvitsijoita, mutta pitää muistaa, että se on todella pieni määrä kokonaisuudesta. No, suuri osa näistä Suomeen saapuneista pakolaisista sitten asuvat vastaanottojärjestelmän piirissä olevissa asunnoissa, mutta osa on myös yksityismajoituksessa, kuten tämä suomalaisen Matti Huomasen luona asuva ukrainalaisperhe. Ja Matti Huomanen tosiaan oli Itä nyt -ohjelman vieraana. Katsotaan seuraavaksi, mitä tapahtuu, kun avaa ennakkoluulottomasti oman kotinsa ovet ukrainalaisperheelle. Ja rouva on aivan loistava tekemään kaikennäköisiä jälkiruokia ja kerroskakkuja ja tämmöisiä, että on välillä vähän liiankin hyvät ruuat. Ja jääkaapissa on lätkuvasti jo 2 tai 3 kattilaa ruokaa, että kun tulee kotiin, ovi käy, niin rouva sanoi, Matti, syömään! Niin ensimmäinen, joka vastasi minun pyyntööni, että voin majoittaa, niin se on tämä perhe. Eli kyllä minä sain suoraan sanoa lottovoiton. Aivan loistavasti on mennyt. No, mitä tästä eteenpäin, että oletteko puhuneet tulevaisuudesta? No, sillä tavalla on nyt, että heillä on nyt vuokrasopimus minun kanssa ja me ollaan toistaiseksi tässä, kuten tiedät, asuntomarkkinat ei nyt ole kauhean myyjän suotuisia, niin me ollaan, jatketaan tätä nyt toistaiseksi ainakin, kunnes jossain vaiheessa he ehkä lähtevät sitten kotimaahansa takaisin. Я очень хочу домой.
У меня там мама, понимаете, как бы там мои знакомые, моя работа. У меня в этом году выпускали детей с школы, они пошли, понимаете, я была душой, сердцем, головой, я была с ними, понимаете, что, ну, когда все знакомые, все. Но с другой стороны, я понимаю, что ехать домой — это не вариант, потому что зарплата маленькая, работы в принципе не найти, цены космические, надо как-то жить, надо как-то ставить детей на ноги. И поэтому в ближайшем будущем, ну как бы, я очень хочу домой, очень. Но пока моя сторона другая, говорит, что нужно, ну, во благо семьи побыть еще здесь. А там как Бог даст, ну, может все поменяться. Вот. Финляндия очень хорошая страна, как бы это очень, ну, здесь для жизни очень хорошо. Мне всегда нравилась нетронутая природа. Вот в этом плане Финляндия очень хорошая страна. И я надеюсь, что все будет хорошо у нас. Täytyy kyllä sanoa, että on jotenkin ihanaa nähdä tästä aiheesta jokin tämmöinen ikään kuin positiivisuuden välähdys. Ja siinä mielessä tätä oli ihana katsoa, tätä viimeistä vierasjaksoa. Ja täytyy vielä sanoa sekin, että vaikka nyt tietysti pakolaisuus itsessään on hirveä asia, niin osa näistä ukrainalaisperheistä saattaa hyvinkin jäädä Suomeen. Ja ottaen huomioon tämä meidän ikärakenteemme ja näin, niin se ei välttämättä ole Suomelle valtiona mikään huono asia. Kyllä. Joo, ukrainalainen diaspora varmaan vahvistuu tässä Euroopankin alueella aika merkittävästi. Useat kaipaavat kotimaahansa paluuta, mutta niin kuin tässäkin, niin kyllähän siinä nuoria ihmisiä tuntuvat paikallista kieltä, tässä tapauksessa suomea oppivan, ja näitä perheitä on tietysti hyvin paljon Euroopassa, että hienoa, että on avustustahtoa. Tähän positiiviseen nuottiin on hyvä lopettaa. Ja kaikki Itä nyt -ohjelman jaksothan tosiaan löytyvät MTV Uutisten nettisivuilta ja lisäksi MTV Katsomosta. Kiitos Mirja ja Niko, että olitte mukana. Kiitos teille, hyvät katsojat. Nyt Itä Nytistä, näkemiin.